sanoiko sinulle tämmöinen nimi mitään kuin PP Sauli? No, ikävä kyllä. Joo, Sauli Koskinen, niin tuossa, mihin se oli, että nyt oli Adam Lambertin keikka, mihin mekin jäittiin lippuja, olin itse siellä katsomassa, niin hänhän oli kuulemma sitten keikan jälkeen jatkoilla tämän kyseisen yhdysvaltalaisen artistin Adam Lambertin kanssa ja siitä ruvettiin vähän kohua, että mikä juttu. Mm. Ja sitten hän oli hänen synttäreillään, tänne Adamin synttäreillä, nyt hän on kai vielä edelleenkin tällä hetkellä Adamin vieraana tuolla Yhdysvalloissa. Ja nyt on sitten iso lööppi, että tässä Ilta-Sanomissa, että Suomen Saulista maailman julkis ja paparatsit metsästävät nyt Suomen Big Brother-voittaja Sauli Koskista Yhdysvalloissa. Ja no kato, kun siis parastaan tässä, että fanit, Adam Lambertin fanit on kuulemma hyväksynyt Saulin. Että mun mielestä sehän on pääasia, että Adam Lambertin fanit on hyväksynyt Saulin. Mä mietin vaan sitä, että tämä Sauli Koskinen, niin hän nousi suureen suosioon Suomessa niin isoveljen avulla. Mm. Ja nyt ilmeisesti näyttää siltä, että PP Sauli nousee myös maailmalla suosioon Adam Lambertin pikkuveljen avulla. Sainion ja Perälän parhaat löydyt otettavissa osoitteessa metrofm.fi.